No tosiaan olen Tuomo Ollila ja työskentelen Metsähallituksen Lapin luontopalveluissa. Rovaniemellä on toimipaikka ja niin kuin naamasta näkyy, niin uraa on vähemmän jäljellä kuin takanapäin. Olen tehnyt 30 vuotta niin kuin töitä erilaisten luonnonsuojeluun ja lajiseurantoihin liittyvien tai lajiseurantojen ja suojeluun liittyviä asioiden parissa. Aika paljon noiden petolintuseurannoissa, kotkat, muuttohaukat, tunturihaukka niin edelleen. Ja nyt naalin parissa semmoinen toistakymmentä vuotta sitten vastannut naalikannan seurannasta ja suojelusta Suomessa. No voi sanoa näin, että naalin tilanne on tällä hetkellä se on valoisampi kuin pitkiin aikoihin. Toki täytyy sanoa, että ei se nyt vielä ole niin kuin valmis tai että se olisi vielä jotenkin hyvä, mutta ainakin nyt ollaan siinä tilanteessa, että uskotaan, että ne naalin eteen tehdyt suojelutoimet, niin ne on tuottamassa tulosta ja kun tätä työtä sitten jatketaan, niin parempaa kohti mennään, mutta hyvään alkuun on päästy ja tosiaan tuo viime kesän pesintä sitten oli merkki siitä, että näin toimimalla niin tilanne paranee. Kun naalista puhutaan eläimenä, niin joku voisi tietenkin sanoa, että se on söpö, mutta sehän on koiraeläin, pieni koiraeläin. Itse asiassa jos vertaa vaikkapa isompaan sukulaiseensa kettuun, niin se on noin puolet ketun koosta. Toki talvikarvassa se näyttää huomattavasti isommalta kuin se karva on. Talviturkki on hyvin paksu ja eristävä, mutta todella tuommoinen hyvin pieni kokoinen 3,5–4,5 kiloa painaa. Ja elää arktisella alueella, on yksi nisäkkäistä, varmaankin kaikista maailman nisäkkäistä kaikkein parhaiten sopeutunut elämään arktisella alueella kylmässä ja vähällä ruualla. Kyllä se säväyttää, varsinkin ne ensimmäiset kerrat, että mulle on jäänyt mieleen itse asiassa ensimmäinen kerta, kun näin niin kuin luonnonvaraisen naalin sitten ja oli tämmöinen tunturissa, tiesin yhden pesän, jonka läheltä sitten ajoin kelkalla ja oli vielä vähän tuommoinen pilviä sumuilma. Ja sitten huomaan, että siinä pesän päällä makoilee naali, niin kyllä se säväytti. No yksi kerta oli se, mentiin kaverin kanssa ruokinta-automaattia huoltamaan. Ja minä olin menossa sitä automaattia kohti, ajoin kelkalla siinä eessä ja olin näkevinä niin, että siellä vilahtaa jotakin. Mutta olin niin kuin epävarma. Ja sitten rupesimme siinä automaatilla touhuamaan. Minä rupesin riistakameraa huoltamaan, vaihtamaan muistokorttia paristoja ja kaveri rupesi katsomaan, että mikä on ravintotilanne, että onko siellä sitä koiran muonaa jäljellä siellä automaatissa. Ja aukasi automaatin kannen ja totesi, että sehän on täällä se naali. Elikkä silloin kun se vilahti siinä, niin se meni meitä piiloon ja se meni sinne automaattiin piiloon. Tämä on nyt jäänyt mieleen tämmöisen. Kettu on, se kilpailee pesäpaikoista, se kilpailee nimenomaan siitä ravinnosta ja kolmanneksi se voi myöskin tappaa naaleja. Oikeastaan nämä 3 asiaa ja vielä sen lisäksi niin kettu tuo sinne tuntureille sitten erilaisia sairauksia, loisia, jotka sitten voi tarttua ja tarttuvatkin myös naaliin ja uhkaa sitä kautta niin kuin sitä vähäistä naalikantaa. No tähän naalisuojeluun liittyen oikeastaan voi sanoa 3 merkittävää tämmöistä suojelukeinoa, jotka on siihen vaikuttanut. On se, että ensinnäkin mitä on tapahtunut Ruotsissa ja Norjassa. Eli siellä tuo norjalaisten tarhassa kasvavat naalinpennut, jotka sitten sieltä on vapautettu. Ne on lisännyt tätä pohjoismaiden naalikantaa. Sitten ketunmetsästys ja kettujen poisto tuolta tuntureilta. Ja 3. tuo lisäruokinta. Ja kaikki 3 niin kuin yhdessä on vaikuttanut siihen, että tilanne on parantunut. Ja toki sitten sitä on myöskin edistänyt nyt 2000-luvulla muutamat hyvät sopulivuodet. Sopulivuodet, jotka on niin kuin
vielä sitten luonnollisella tavalla tätä tilannetta parantunut, mutta nimenomaan nämä aktiiviset, yli 20 vuotta tehdyt aktiiviset suojelutoimet.